Bike Masters 2020! Kala, hyvä kala kiinni. Penkin näköjään ottaa, niin Sai pienen tärpi, hyvät pyörteet, paikko sinne ja... Kala. Tervetuloa jälleen suomalaisen kalastusurheilun kiistattoman mediatapahtuman pariin, kun käyntiin polkaistaan Pike Masters 2020 kausi. Tulemme tarjoilemaan teille sykähdyttäviä urheilusuorituksia, mielenkiintoisia persoonia, kiinnostavaa tietoa välineistä ja haukiskenen kehityksestä, viiltävää draamaa sekä tietenkin isoja kaloja. Kisapaikkakunnat ovat tällä kaudella Espoo, Pyhtää ja Porvoo. Pike Mastersissähän on ideana kalastaa 5 mahdollisimman suurta haukea jokaisena kisapäivänä. Kisapäiviä on siis 3. Jokaisena päivänä lasketaan yhteen 5 pisimmän hauen yhteispituus, voittajajoukkue sinä päivänä saa 6 pistettä ja lisäksi päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen. Kilpailuissa on myös Big Five-pisteiden lasku, joka tarkoittaa sitä, että koko kisan 3 päivän pisimmistä kaloista jaetaan vielä lisää pisteitä viimeisen session jälkeen, jolloin jännitys säilyy loppuun asti. No niin, ja tässä rakkaat katsojat on sitten tulostaulukkoa 2 päivän jälkeen. Kuten nähdään, niin 2 päivän jälkeen tilanne on se, että kuka tahansa voi tämän koko kisan voittaa. Jaossa on siis vielä 3. päivän täydet pisteet ja sen lisäksi niin sanotut Big Five-pisteet. Eli yhtä paljon jaetaan Big Fiveissa pisteitä kuin yhdestä kokonaisesta kilpailupäivästä. Tilanne Big Fiveissakin on melko auki. Toki nähdään, että 90-vuotiaat ja sitä suuremmat kalat alkavat jo olla kortissa pääosassa. Mielenkiintoista, kun lähdetään päivään 3. Kolmospäivänähän ollaan Porvoon kuuluisilla kalavesillä. Porvoolle on tyypillistä todella leveä ja rikkonainen saaristovyöhyke, jossa on paljon erityyppisiä kalapaikkoja valittavana aivan matalista sisälahdista Karuun ulkosaaristoon. Joukkueet tulevat todennäköisesti liikkumaan melko paljon, mutta kiinnostavaa tosiaan on se, että kun kalaa löytyy, jäädäänkö sitä kalastamaan loppupäiväksi vai pyritäänkö saamaan useampi hotspotti haltuun. Tervetuloa Porvooseen! Pike Masters on ylpeä päästessään kilpailemaan Suomen toisiksi vanhimman kaupungin kalavesillä. Porvoon vesillä laadukas kalastus onnistuu ulkosaariston taimenkivikoilta aina sisä- ja välisaariston huikeisiin hauki- ja kuhavesiin. Kaupungin palvelut niin veneilijälle kuin kalastajallekin ovat lähellä, samoin kuin bensa-asemat ja laskurampit. Tiistaina 1 hauki vähän rimpuili ja ei ollut iso pistohaava peukalo. Vähän puros.
Tosi mies kestää. Ja ei niinku ollut tiistaina mitään, keskiviikkona ei mitään. Sitten eilen ajelin yhtäältä poispäin, niin rupes sormi turpoamaan ja ei muuta kuin illalla sitten sairaalaan ja nyt ollaan sitten Onko kaikki ok nyt? Meillä on Janille varavene täällä onneksi. Okei. joo, että jos multa tiimeiltä löytyisi apua Janille, että se saisi vehkeitä, kun Jemi Tikka. Tsemiä. joo. Äijille kireitä. Siinä on. Sillä, onko sulla ylimääräistä? Meillä on Vasemmalta kelaako? Mulla on oikein. Kelaako vasemmalta? Mullakin on soikureet tossa. Joo. Mut siinä on siimosotku. No niin Jani, tätä on vanhennettu tuolla auringonpaisteessa niin paljon, että yli 5 menee sukasta läpi. Kyllä sillä kevyitä jerkkiä heität ihan helposti, ei mitään ongelmaa. Niin. Joo, kyllä se boosteri sillä paiskut. Toivottavasti pääset väsyttää isoja kaloja sillä. Pari junnupikin. Onko te painoa, koska mä tuun kalastaa varmaan yksi pemmapenkkaa. Noin. Tilanne on se, että jos me voitetaan tänään ja kukaan ei saa yli 1,9 metriä, niin me ollaan todennäköisesti kilpailun voittaja. Ja jos me saadaan vielä tänäkin kolmannen kerran sen päivän suurin kala, niin me ollaan varmoja voittajia. Meidän taktiikka ei poikkea aikaisemmistakaan päivistä. Mennään yhteen paikkaan. Meillä on tarkoitus olla siinä käytännössä katsoen koko päivä. Ja se on semmoinen alue, että sieltä pitäisi se iso löytyä. Ja kyllä meidän tavoite on saada se Big Five kotiin ja tänään yritetään saada se metrin kala. Lämpö on luvattu kohtuulliset 29 astetta, ei ainakaan tule kylmä tänään. Ja suunnitelma on, meillä on nyt täällä niinku tosi paljon paikkoja, kertaa varmaan enemmän paikkoja kuin minä muuna päivänä. Itse kisatilanne on niin tiukka, että tässä on niinku kenellä vaan on hyvät mahdollisuudet voittaa. Nyt on varmaan pitäisi saada niitä pari semmoista metrin kantturoissa olevaa varmasti, että pääsisi siihen Big Five-kisaan niin sinne piikkipaikoille, niin se edesauttaisi meitä tosi paljon. Ajetaan suoraan itään aloituspaikoilla. Kirkas vesi, kivikkoi, isojen kutufladojen, kutulahtien edustoilla. Tuulenvire, vaivainen 3 metriä itätuulta pitäisi käydä niihin. Tässä on todennäköisesti sellaisia, mitä me tullaan käyttää. ProRexin Classic Shady. Meidän täytyy saada tänään isoja kaloja voittaaksemme tää kisa. Joo. 70-senttiset ei enää riitä, ei tee 80-90 ja 100 ja yli. Ja plus 100. Niin me vähän kasvatetaan uistinta Classic Shady, Sidekick Shady 23 senttiä, niin se saa vähän profiilia. Kyllä. Ja meillä on hyvät värit siellä, niin nää saa tänään peliaikaa ihan varmasti. So today's strategy, we have maybe 2 or 3 hotspots. We spend a lot of time in those areas and fish them really thoroughly. So today we don't drive a lot. We concentrate on fishing and making sure it's quality fishing. We know there is fish there. Yeah. So I think it's just a matter of waiting them out in this weather, and hopefully we only want 5 fish. Yeah. And hopefully they are big, because they are big fish there. Yeah. So we go for 5 fish, and hopefully they are big enough to win this. Yeah. Mitäs nyt Tero keksitään? Ei olla piikkipaikalla, päinvastoin ihan väärässä asemassa tuloslistalla ja jotain pitäisi keksiä. Sinälläänhän peli on ihan vielä auki. Me ollaan 3 pisteen sisällä kaikki joukkueet ja tänään on mahdollista kerätä, jos kaikki menee nappiin, jopa 14 pistettä. Jännittävät on tunnelmat ja iso kala on saatava, siinä on se yhteenveto. Sepä se, joo, näin on. Ja pitäisi saada iso kala enemmän kuin muut yhteensä melkein. Haastetta riittää, mutta ei nyt vielä heitetä kirvestä kaivoon, vaan lähdetään kaivamaan. Kyllä me sieltä varmasti saadaan isojakin kaloja, kun tehdään työmme oikein.
Lähdetään Villen kanssa painaa tästä Virmon lostista, suunnataan itäänpäin. Aika mielenkiintoisesti jakautuu veneet eri puolille. Tänne suuntaan ei näytä ainakaan tällä hetkellä tulevan ketään muita, eli saadaan kalastaa rauhassa, mikä on hemmetin hyvä asia. Tästä odotellaan, että mulle laitetaan varavene kuntoon. Yritän tästä ensimmäisen kisakalan napata. Aloituspaikka on tämmönen matala kasvustoinen lahti. Tässä oli, kun käytiin treenaamassa, niin oli tapahtumia aika mukavasti. Yksi kala tuossa kävi äsken pyörähtää perässä, mutta ei se ottanut edes uistinta, että ei tavoitellut. Että kertoo, että on vähän passiivista. Uistin rumpaa vaan varmaan kohta kehiin ja katsotaan, että toivotaan, ettei se kala olisi mihinkään pidemmälle tästä liikahtanut. Vähän mennä käsi täristä vielä. Ensimmäinen kala kun tulee, niin pikkasen rauhoittuu. Tilanne on se, että meidän tarvii saada 5 hyvää kalaa. Meillä on mahis kairata tää koko homma kotiin. Ja nyt mä lähden tällä uudella Abu Garcian Beast Kurly isolla tämmöisellä sirppihäntäpyrstöisellä kumilla. Mulla on omat kokemukset sellaiset, että semmonen oikein hidas, rauhallinen uitto, vaikka on näin kesä lämmintä, niin ne isot kalat, ne haksahtaa useimmiten tähän. Että liian helposti ei saa mennä siihen houkutukseen tänään, käyttää pieniä vieheitä ja saada sieltä sitä pikkukalaa, vaan nyt yritetään iso. Ja Rapala saapuu ekalle kalapaikalle ja yrittää olla kolistelematta, jotta syöntiin saadut kalat eivät pelästyisi. Täytyisi olla kolistelematta tässä näitä on nyt niin. Hyvän kokoinen jedda. Vääränmallinen kala. Se korttikala kumminkin. 73. XF-haku, särkiväri. Antoi meidän aloituskalasta paikasta ja nyt pistetään tämä nopeasti takaisin. Vesi on niin lämmintä ja hapenkulutus suurta. Sieltä vidasta, mutta ei vaan kyllä kalan koko nyt tyydytä. Rapalan kalan tai koukun irrotuspihdit. Kätevä työkalu. Varsinkin itse tykkään käyttää tuonne veteen irrotettaessa. Kalaa yhdestä koukusta kiinni, puristan koukun kiinni, pieni nykäys, kala irti. Nyt on tämmönen saaren kärki, mistä tämmönen kapea salmi tuossa vieressä ja tässä on vähän kaislaa rannassa ja sit kiviä tässä ympärillä. Meillä oli kivien välissä näytti olla vähän nätisti ruohoakin. Niin. Natura ehkä vähän kellertävää mukaan. Vesi on vihertävän kirkasta. Ison kalan paikkoja on lähellä. Aloitetaan tästä tämmöistä irtokivestä. Otetaan siitä ensiksi 1 kala ja sitten mennään tuohon ison kalan paikkaan. Irti! Suorasta kelauksesta. 90 ainakin. Oh. Joo, tää ruskea se tärähti oli koukussakin mun mielestä jo ihan hyvin, sai vastarin, mut ei. Oh. Pahin mahdollinen on, koukut on tikis. Ihan vaiva vastari. Nyt jatketaan. Ei saa jäädä tähän kiinni, nyt jatketaan. Hyvä kala. Vitsi. Korttikala. Sepalus auki, mä olin kuseen. Ei haittaa. Uiku rapisi. Hyvä kala. Pikku järkki. Okay. Leisi järkki. Pieni järkki. Leisi. Okei. Okay. Hyvä. Otaks kyyti. Leisijärki. Ville. Pikku leisijärki. Mahtava. Onko se 12? Mitä se on? 12 senttiä. Oi että. Joo, oli heikosti kiinni. Vähän pelotti se haavittaminen. Rapisi se, että se tuli vähän heti jostain. Tuo on metrikala. Oh. Äijä paikkaa, kun multa alkaa. Vähän duunia. Kato koukku.
pientä täkyä tuossa Kaisan reunassa ja suht pienen luistimella. Noniin, täällä on valmis. Saksat tää? Joo. Otetaan tuohon. 96. Ampulta opitut hierontataidet. 96. 96. Hyvä. Vanha raihnainen kala, näet sä tosta? Hyvä. Mahtava. Ja 65 senttiä. Tasan 65. Kokeillaan vähän. Joo, ei. No ei ollut kaukana. Okay. Freaking net. Are you with me? Yeah. Yes. You got it? Yeah. Hold this for a second. And I told you, it must be a fish here. $97. 97. Yes. First fish. $97. There she will go. Thank you for visiting. So it took a gator gum 22 centimeters, a new color, Miss Piggy. Miss Piggy because of the paddle, but it's a really nice color. Yeah, it's been really good in training also. Yeah. Ja Abu on Porvoolle tyypillisessä kapeassa virtaavassa salmessa, joka on kaisikkojen ja kivikkojen verhoama. Porvoon haukikannat ovat erittäin vahvat, mikä näkyy siinä, että vesissä on kaiken kokoisia haukia koko saaristovyöhykkeellä. Normaalisti ei kalaa yritetä nostaa ihan heti pintaan, mutta nyt kun tuolla on noin paljon kiveä, tuossa terävää kiveä tuolla rantaviossa, se lähtee pian hyppyyn, ei lähdekään. Saadaan se alaspäin. Joo tosiaan, ettei siima pääse tonne kiviin. Älä nyt höpöttää, vaan ota se ylös. Riehumaan. Eka kala. Päivän, no alle 10 heitto. Se on semmonen 80 palttia ralla. Uudella Abu Garcia Beast Paddle kumilla. Irrotetaan tosta toi viehe havaksesta. Kala. Onko parempi? Onko se korttikala? Okei. Mulla on viehe täällä havaksessa. Joo. Mä Samaa luokkaa kuin toi sun kala. Mä yritän Antti tulla niin nopeasti kuin mä vaan pääsen. Joo. Ja se haittaa, että sillä on 2 kalaa siellä haavissa. Ei. Tuplahaavitus. Mä voin napata sen tästä samalla. Joo, nappaa. Se oli taas 21-senttinen McPike 20 Rissi Tonglaakki. Joo, ja Tonglaakelle vahva suositus tällaisena aurinkoisena päivänä. Kyllä. Se on aina hyvä väri. Joo. Antin kala on vähän pienempi. Se on 71 senttiä. Sitten toinen. Tää on todennäköisesti 80 menee. 80. 82. 82. Päivän ensimmäiset kalat. Tuplatärppi. 82 ja 71. 71. 71. Ei muuta kuin takas. Ei muuta kuin takas. Nyt ollaan tultu ensimmäiseen kalapaikkaan, tällainen hieno kirkasvetinen kivikkoluotopaikka. Jouduin tulee tänään yksin kalaa, joukkuekaveri on sairaalassa ollut hauen hammas asunut peukaloon tuossa muutama päivä sitten. Tulehtunut koko käsi. Nyt mä hoidan nämä kisat loppuun sit yksin, että tänään on finaalipäivä. Ja kaikki vehkeet on kisakaverin veneessä. Kisakaveri tosiaan siellä sairaalassa ja vene on Kouvolassa. Oli reiluja kilpakumppaneita, sain sitten heiltä paravapoja, jotain muutama uistime, pari boosterirkkiä. Näin mennään. Ei auta valittaa. Sai edes jonkun kaluston käyttöön. Pääsee ylipäätänsä kalaan. Kuuma on kesäpäivä Porvoossa. Saa nähdä, miten hauki syö.
Nyt on hyvä, nyt on iso. Ei, nyt on hyvä. Ota sitten vaan, kun saadaan ylös. Hyvä kala. Oikein hyvä, kato. Yes! Yes! Tää on ihan hallinnassa. 85. Nyt on niin paljon adrenaliinia, että se tuntuu jo huomattavasti paljon isommalta. Jännityskertointa paljon, mutta hyvä kisakala 85 tähän. Joo, eli tossa äsken saatiin hyvä korttikala, mutta tuli vähän aikaa vievä kala. Meni erittäin tärkeä jikiväri, mitä ei tietenkään ole kuin 1 kappale. Sitten jostain syystä, en tiedä mihin terävää, johonkin siima hälppäsi tässä, kun oli hässäkkää. Ja sitten meni myöskin siimat poikki, ja tästä täytyy nyt sitten vesillä vääntää mahdollisimman nopeasti FG-solmu, että ei mikään mukavin juttu, mutta onneksi on tyyni keli ja niin poispäin, niin yritetään tästä tsemppaa. Noin, se on nyt kunnossa, niin päästään. Jahas, siellä onkin Jannella kala. Yes. 72. Ja otetaanpa näin ilmakuvan kera esittelyn Porvoon ehkä hauenkalastajille relevantein satama, Pellinki. Tässä vasemmalla on ravintola ja kauppa, jonka yhteydessä on tankkauspaikka ja mikä tärkeintä myös veneenlaskuramppi. Oikealla näkyy lossiylityksen päässä Pellingin saari, jossa on lukuisia eritasoisia majoitusvaihtoehtoja. Tästä Porvoossa voi sitten lähteä mihin suuntaan tahansa ja erilaisia haukivesiä riittää. Mä en tiedä näkyykö kuvassa, mutta kiiltelee nätisti ja tää toimii tämmöisessä vihertävässä vedessä äärettömän hyvin. Arskakeli on nimenomaan Motorola-tyylisten värien semmoista kulta-aikaa. Mä laitan vielä tuohon shadin pohjaan tuommoisen ruuvipainon. Nyt kun vesi on lämmin, niin saa uittaa suhteellisen rivakasti, niin mä saan sitä pikkusen syvemmälle ja tasapainotettua sen uinin. Jos mä haluan sitä nopeammin kelata, niin se uinti on tosi sellaista holtitonta oikeastaan puolelta toiselle. Sitten kun mennään kevättä tai syksyä, niin nämä voi jättää pois, kun pitää uittaa mahdollisimman hiljaa, mutta nyt se on niinku painopaikoilla. Vielä vähän kaivertaa mieltä tuo äsken karannut tommonen 90 kala, mutta ei jäädä sitä nyt surkuttelemaan, vaan just mietitään, että se tuskin ottaa ihan heti uudestaan, mutta voidaan tulla tuossa myöhemmin kokeilemaan tää sama kulma uudestaan, koska se todennäköisesti, vaikka se sai vähän, oli hetken kiinni, se saa vähän aikaa siivilleen, menee passiivisesti, mutta se voi jossain vaiheessa päivää ruveta aktivoitua uudestaan, niin me ainakin tiedetään, missä se on. Ja From you? I think Dai was leading today. They went east. They have little perch baits. Ville likes to fish with spinning rods. So yeah, I think they're leading. I don't know. I really trust the spot where we're at. I know there's big fish here. So I think it's just a matter of time. Everything can change in 10 minutes. Seen it happen before. So I don't want to be driving when that happens. We don't have too much time anyway, so. pidä siihen. Se oli yhdellä koukulla kiinni ja putos haaviin. Mahtava koppi, Ville! Se on 90 ainakin. Se ei ole ihan yhtä iso kuin se Ville-kala, mutta hyvä kala. Poika laudalle! Prorex Sidekick Motorola värissä. Burbot Motorola, vähän tuon rusehtavaan mennä. Nyt se rupes toimii. Mahtavaa. Otti peli tältä päivältä. On nyt tässä kunnossa. Sidekick Shad, Burbot Motorola.
näin niille käy, kun niillä tulee paljon kalaa. Tää oli meille kova kolaus. Toivottavasti mulla on tuo pakis toinen samanlainen. Rapala luottaa edelleen virtaavassa salmessa olevaan kivikkoiseen kaisilkorantaan. Joo, se ei ollut se, mikä seurasi toi kala. Kala lyö nyt hyvin kiinni, mutta onko paikkavalinta sittenkin väärä, koska kalan koko edellispäivän tapaan on Rapalalla liian pientä? Niin vähin äänin kuin mahdollista. Erotus mittaamaan. 68. Kala otti X-Rap-hakuu, särkiväriä ja varmasti särkiparvia ja lahnaparvia pyörii tässä alueella. Kalastetaan nopealla tempolta ja jos tässä olisi joku parempi, niin se on, otetaan vastaan kyllä. Pikkasen paremmalta tuntuu. Vähän hassusti käyttäytyy, et en tiedä onko vähän huonosti. Niin, jos on hirttäytynyt. Vähän sivusta kiinni. Mä nostan. Nää voi tehdä tällaisiakin. Tää on niinku se vaara tän ajan kalastuksessa. Että kala voi hyppää metrinkin ilmaan koska tahansa. 76. 76? Joo. Siihen se löi tällä kertaa ja jatkan sillä vielä muutama heito ja sitten heitän vielä isompaa hahmoa seuraavaksi. Ja näin Rapalan monissa kisaliemissä keitetty tiimi tekee vaikean päätöksen ja lähtee kalapaikalta pois, vaikka syönti on päällä. Et ei nähty siinä yhtään isompaa, meidän on pakko jatkaa eteenpäin ja etsiä saada kontakteja isompaa kalaa, että noi ei riitä meille, että me ei niinku sen takia lähdetään sieltä niinku pois nyt, että se oli vaan pakko tarkistaa, että siinä olisi voinut olla joku vauraampi myös, siinä on sen verran hyvää kasvustoa ja ulkomeri on ihan tuossa vieressä. Niin. Mulla on tässä PFT:n Lizard X. Tää on nyt 70 vapa. Tää on Stefan Trumman Trumstedin nimikkovapa, joka mulla on tässä käytössä. Mä käytän tätä nykyään Busterjerkin heittoon ja myöskin sitten sanotaan nyt noin 100 grammasiin vieheisiin asti. Vaman heittosuositus on up to 130 ja sen kyllä sillä uskaltaa kuormittaa, mutta mielestäni toimii parhaiten siihen väliin ehkä 55-90 grammaa. Vavassa on American Tacklen uusimmat titaniumirenkaat, 10 kappaletta ja kaksijalkaisia renkaita ihan ylös asti, erittäin tukevat. Vavan aihion päällä kulkee tämmönen vahviste, hiilikuitu, kuristeteippi koko matkalla täällä. Antaa vavalle vähän lisää sitten ruutia. Vavan takakahva on tiimalasi muotoiltu. Siellä on sitten taas tämmönen vähän samantyylinen räppi kuin täällä, mutta se on sitten taas kumia. Tämmönen antaa tosi hyvän ja pitävän otteen. Tällä pystyy tosi mukavasti kuormittamaan tämän vavan, kun saa hyvän otteen. Vapa on todella nopea, äärimmäisen tunnokas. Tiedän, että kaikista vavoista sanotaan aina, että pitkäheittoinen, tunnokas ja muuta, mutta tää on niinku todella semmoinen, että ekan kerran kun tän otti käteen ja ensimmäiset tärpit, niin tuntui, että hetkinen, mitä sähköä tänne rupesi tuleen, että on kyllä todella saatu istuun sillä tavalla. Kala! Hyvä kala. Kisakala. Tai jos lähtee kääntyä. Niinhän se lähtee. Yes. 68 senttiä. Nyt on vaan vähän huono homma, kun joka heitolla menee otti iki, mitä ei ole kuin 1 kappaleet. Yeah, so we go from here because it's rocks and stuff here. It's good here. Yeah, it's good. And there's also on the right side. But stay here. Yeah.
There's a lot of grass on the right also. Yeah, it's like really good. Siis mä lupaan, no tää set tietenkin, niin jos tähän se 10 tulee, niin tää kampi menee poikki, siima menee poikki, vapa menee 3 osaa. Tää on niinku, tää tuntuu ahvesetiltä. Ui, nyt on hyvä kala! Hyvä kala! Ota haavi! Haavi! Oi! Metri! Ylimetrinen! Oi! Papa poikki! Yes! Oi! Eli jos miettii tämän päivän saaliita ja kuka johtaa, niin tosi vaikea veikata, mutta jos pakko heittää villi veikkaus, niin on veikkaa, että Karonen johtaa tänään. Se on yksi ollut yhdessä ankkurissa jossain pesässä ja ottanut sieltä hyviä kaloja. Niin mä veikkaan, että Karonen. Mitä taas tulee meidän tämän päivän loppupäivän suunnitelmiin, niin meillä on nyt kortti täynnä. Me tarvittaisiin nyt muutamaa semmoista 90 senttistä metristä. Totta kai isompikin kelpaa, mutta ne olisi hyviä tähän paikkaan. Nyt tultiin tämmöiselle laajakolle alueelle, rehvälle alueelle, niin koitetaan täältä löytää pari semmoista isompaa haukea. Meillä on vielä monta tuntia aikaa, että katsotaan miten käy. Pari metrin vedestä ampui ihan pinnasta kiinni, seuras uistin pitkän matkaa ja sit löi kiinni. Se on niinku millin päässä 98. 7,5 kiloa. Takaisin kasvamaan. Ai vitsi Tikkanen, olisi kiva kun saisit täällä. Tästä paikasta koko ajan puhuu, jätettiin vielä tää treeneissä kokonaan väliin, kun mulla oli niin kova luotto, että tästä tulee metrikaloja. Mutta ei ollut ihan metrinen vielä, tossa on helppo parantaa vielä. Joo, tähän paikkaan liittyy ihan semmonen hauska juttu, että mä kävin reenaamassa vuotavalla kelluntarenkaalla tämän paikan katsomassa, että onko tässä kalaa, ja silloin tässä oli ihan hyvin kalaa ja nytkin oli, mutta ei saatu ihan niitä kaloja, mitä tuossa silloin oli. Kelluntarenkaan toinen ponttoni vuosi, joten mä poljin sillä aina välillä tuohon saarenrantaan ja puhalsin ponttoonin lisää ilmaa ja jatkoin kalastusta. Että välillä tää vaatii vähän tämmöistä uhrautumista. Siellä on rakkolevää pohjalla tommosia puskia ja niiden suojassa näyttää nyt olevan haukea aika rajusti. Että... Kala! Kato, joo, siitä ihan vene alta löi. Se olisi ollut upgradeaus. Mä lähtisin joko ulkokautta ohi ja kalastamaan tän kovimman reunan tuolta parhaalta puolelta. Tai lähtee heittää se yksi kuuma kuppi tuolla, mikä on uudestaan, ja mennä sitä kautta ja kalastaa tämän kuumimman reunan kokonaan. Niin me tehdään varmaan. Mutta ripeät liikkeet tarvitaan. Mä uskon, että meillä on tässä näin, kun meidän pitää liikkua nyt ripeästi. Tässä on pikkainen syönti päällä, että me päästäisiin kalastamaan vielä toi kovempi ulkoreuna. Tulokala! Tosi vaikea sanoa nyt koosta, onko se upgradeaus. Selkeä upgradeaus. Varo. Todella huonosti kiinni. Ja rakkaat katsojat, Porvoon taktiikka taitaa olla Rapalalla löytynyt ja kannatti vaihtaa paikkaa. 86. 86? Joo. Hyvä upgradeaus. Joo, vähän tuosta kovemmasta reunasta niin kuin arvelinkin, että kannattaa kokeilla, niin siitä vähän rakkolevan tuumentamasta paikasta niin tummalla skuupilla edelleen, niin 86 senttiä haukea. Ihan hyvä parannus meille. Noita lisää ja sit niitä putoilee niin kuin helpommin niitä just 90 ja metrisiä, kun tota luokkaa alkaa tulee. Et pois sieltä, niin kuin, sieltä, missä on 60 kalaa, niin sieltä pois. Ja näitä. Kala! Yes.
Toivotaan, että on On upgradeaus. Yes. On ehdottomasti upgradeaus. Yes. Ja oi, vanhan suomalaisen sanonnan mukaisesti Rapala nostelee haukea Porvoon mitalla eli kahmalokaupalla. Ja nyt kyllä Garminin Jani Karonen kaipaisi kipeästi tiimikumppaniaan. Tuloksen parantaminen yhden urheilijan voimin on hidasta. Syöntipiikeistä ei saa kaikkea tehoa irti, koska on vain yksi viehe vedessä. Ja tietenkin haavimiestäkin kaivattaisiin. No. Se on 82. Eli 97 senttiä. 97. Wow! Lähtikö tollaseen syöksyyn? Tää on upgradeaus. No oli se hyvä, ettei lähdetty. Mä oisin jo lähtenyt. Mulla on vähän koko aika semmonen kiire. Niin Ei, just täytyy se. vähän rauhoittua. Tästä täytyy nyt, ettei se lähde laukalle. Pitää kalastaa huolella. Me ollaan kuumalla paikalla. Sieltä voi tulla vielä vaikka metrinenkin. On selvä upgradeaus. Menee 80 rikki. Mä nostan nyt. Yes. Näitä me tarvitaan. Ai, yritin hieno upgradeaus. Suojella kalaa. 93. 93? 93, joo. 93. Loistava upgradeaus. Hyvä upgradeaus. 93, meidän suurin kala. Näitä vielä. Neljä lisää noita. Sitten se alkaa olla tyydyttävä tulos. Sit mä oon tyytyväinen. Kettonen. Nice pike. Just took the back hook just a bit. Ja mennäänpä piipahtamaan vielä ennen urheilijoiden loppuspekulointeja Tuusulassa yhteistyökumppanimme Ruodon luona. Tervetuloa taas Ruotoon. Meillähän on 2 myymälän lisäksi myös yksi Suomen kattavimpia kalastusverkkokauppoja. Sieltä löydät usein 10 000 tuotteen valikoiman erilaisia kalastusvälineitä. Nyt mennään tapaamaan Villeä, joka vastaa meidän verkkokauppatoimituksesta, niin hän esittelee vähän meidän nettikauppaa. Moi, mä oon Ville ja mä oon se kaveri, joka pitää huolen siitä, että te saatte teidän tilaukset ripeästi perille. Eli mä vastaan meidän verkkokaupan toimituksista. Nyt mä voisin vähän esitellä teidän meidän nettikauppaamme. No niin, me voitais nyt katsoa tätä meidän verkkokauppaa vähän. Eli täältä sä löydät kaiken kalastukseen tarvittavan. Me voitais nyt avata täältä vaikka tää viehekalastusikkuna. Täältä me löydetään esimerkiksi tää Pike Masters-sarjassakin paljon mainetta niitä tämän vuoden uutuusjerkki, Rapalan X-Rap-haku. Kaikki Pike Masters-sarjassa käytettävät vieheet löytyy verkkosivultamme www.ruoto.fi/PikeMasters. Ensi kerralla jatketaan Porvoon maisemissa. Tilanne on kutkuttavan jännä ennen viimeistä päivää. No hei, mä uskon, että jos ajattelet, kukaan tässä mahtaisi olla nyt tällä hetkellä kärkipaikalla, niin ei kai se nyt muutu miksikään päivän mittaan, kun ei mitään väliaikaitietoja tuu. Että jos aamulla veikkas, että siellä on CVC, niin kyllä se on edelleen CVC sitten mun papereissa, joka on ykköspaikalla, mutta
ikinähän ei tiedä. Tuossa oli ainakin vähän semmoista syöntiä, että jos joku on osunut semmoiselle paikalle, missä on vauraampaa kalaa enemmän, niin kuka vaan voi olla periaatteessa niin kärjessä sitten taas. Pari paikkoja haetaan vaan ja toivotaan, että jossain niistä löytyisi taas kunnon hatchingia. Että... Joo. Erityyppisiä paikkoja on nyt tässä niin kuin 3 seuraavalla listalla, mitkä käydään aika nopealla temmolla läpi, ja jos sieltä saadaan jotain lisätietoa, niin sitä jalostetaan. Ei ihan ylivoimaisesti, kyllä se jollain on yli 4 metriä. Rapalalla on 272, Heinosella on 1 metrinen. Ei Heinoselle enää metrejä, se vielä Big Five. Gatorille ei ole vielä mitään. Ja CVC:llä on aika hyvä, se on joku 380 tällä hetkellä vaikka. 385. Joo, on hienoa kalastua. Visu on paljon tonteilla, just alkoi tuulee, mulla on vähän sellainen fiilis. Kohta saattaa iso kala tässä aktivoituu, vahva usko, pitää vaan pommittaa, vähän eri uistimia käyttää. Mä luulen, että mä tuun tänään vielä saamaan isoja kaloja tästä. Päivä päättyy seuraaviin tuloksiin. Daiva 4.13, Rapala 3.97, CVC 3.87, Garmin 3.84, Abu 3.60 ja Gator 97. Pike Masters 2020 6. eli finaalijakso nähdään viikon kuluttua. Esitämme sen ensinäytöksenä, livenä, venemessulla Helsingissä. Tervetuloa seuraamaan jännitysnäytelmää ja nauttimaan upeasta kalastusurheilutunnelmasta. Korttikala. Ei mitään tietoa. On iso, yli metri. Korjaus edellis. Nyt on metrin kala. Tai ainakin lähellä. Mistä se haavinut pitkäksi?